Moikka! Tervetuloa taas meikäläisen Taskumatsoni kanavalle. Tänään on maanantai. Olikohan peräti 12. päivä. Ja. Nyt tässä meikäläisellä sitten ruokahommia seuraavana. Ekan asiakkaan sen tehtyy. Tehtiin väri. Ja tämmöstä bataatti porkkana soppaa olisi tarkoitus syödä. Et eilähän oli pizzapäivä. Me käytiin itse asiassa eilen päiväreissu Korkeasaaressa. Ja siitä mulla on videopätkiä, mutta ne videopätkät on vielä tuolla mun toisessa kamerassa, niin siitä sitten myöhemmin. Mutta. Joo, siis viikonloppu noin niin kuin muuten oli tosi kiva. Että, no perjantaina nyt luonnollisesti töissä sun muuta tämmöstä ja pääsin aika silleen hyvissä ajoin lähteen. Ja perjantainahan pidettiin ensimmäinen live Tasku Amazonin kanavalla. Ja varmasti pidetään lisääkin, että siellä oli vissi joku jäänyt pudonnut kärryiltäkin, koska mullahan oli semmoista pientä sekoilua sen kanssa, että mä pääsin aloittaa vasta niin kuin varttiin yli 6, koska mulla meni väärälle tilille koko live-lähetys noin niin kuin ensin. Ja se vähän sitten meni silleen hassusti, mutta 7 asti oltiin sitä linjoilla. Mutta joo, live piettiin perjantaina. Mitäs me tehtiin lauantaina? Lauantaina käytiin sienimettässä. Ei tullut saaliksi oikeastaan mitään muuta kuin hirvikärpäsiä. Ihanaa. Ja sitten siinä istuskeltiin iltaan ja katsottiin leffaa ja muuta tämmöstä. Ja sitten sunnuntaina tosiaan aamusta asti oltiin liikenteessä 8 aikaa aamulla. Lähettiin sinne Korkeasaareen ja sitten 9 aikaa illalla karvan verran vaille 9 oltiin kotona. Että siellä kissoillakin pitkä päivä ollaan nyt sitten keskenään. Ja nyt mulla on itse asiassa 3 tuntia vapaata. Saatiin Millan tukka ajoissa valmiiksi, niin en nyt tiedä, mitä tässä nyt sitten rupeaa, että rupeaisi mä siivoamaan vai laittaa kynsiä vai mitä mä teen, että yksi kynsi meni eilen poikki. Mut pyykit voisi ainakin laittaa pyöriin. Paitsi, että mulle pyykinpesuainetta. Pitäis käydä ostaa. Mutta nyt sitä safkaa. Että oikeastaan mä en voi tänään lähteä sitä pyykinpesuainetta ostamaan, koska mun pitää nyt ottaa että mun tuotepaketti tulee. Mulle tulee uusia värejä muun muassa, niin ei nyt ihan sitten vielä passaa mennä. Nytte ruokaa nassuu ja katon vähän videoita ja sit voisi vaikka keittää kahvia. En mä tässä nyt oikein muutakaan ymmärrä, kun mä päin korjaa kynttä. Ei tässä nyt tapahdu mitään. Ei ole asiakkaita. Niin etsin mä täältä sopivan muotin ja rakennellaan uusi kynsi. Tää me mennään. Siis oikeastaanhan mun pitäisi niinku pistää nämä kaikki uusiksi, mutta myöhemmin. Ei, nyt ei jässä. Nyt on kuulkaa kyntöset. Ja nyt tuossa laittelin kamppajat kasaan ja seuraava operation sitten olisi pistää loputkin kamat kasaan ja painella kotio. Et mulla itse asiassa menikin tänään pikkusen myöhempään, kun täytyi ryhtyä kirjanpitohommeloisia selvittämään. Siellä oli yksi maksu, mikä ei asiakkaalla ollut alun perin mennyt, ja sitten se oli mennytkin, ja sitten sitä maksettiin luottokortilla, ja sitten sitä peruttiin, sitä luottokorttihommaa ja kaikkea tällaista, niin nyt sitten selviteltiin, että no, miten tämän maksun kanssa nyt oikeastaan on, niin kaikki hyvin. Kaikki hyvin sen suhteen. Mutta nyt tosiaan niin veivati vaivati ja kotiin. Heippa! Tervetuloa meikäläisen Taskumatsonin kanavalle. Tänään on tiistai. Ja
just tulla palahin tänne töihin. Ja toi hurina, mikä tuolta kuuluu, se on mun robottiimuri nimeltä Anne. Anne siellä on nyt hommissa, pitää mun liiketilaa puhtaana. Tänään on semmoinen päivä. Työt alkaa 1:30 myöhemmin. Toki mä oon siis nyt jo ajoissa paikalla. Ja todennäköisesti loppuu vähän aikaisemmin, ellei nyt sitten tuu asiakasta sinne loppupäivään. Mutta tänään rasti seinää. Muistin tuoda maitoa. Saa antaa tarjota asiakkaille kahvia. Ja toki myöskin itse sitä juoda. Salattia. Siellä on myöskin vuohenjuustoa tällä kertaa mukana. Viikonlopun herkuttelun jälkeen vähän tämmönen paluu ikään kuin terveellisempään ruokavalioon pystyssä. Ja sit mä otin juoksuvyön. En tiedä vielä juokseko kotiin vai en. Mutta on nyt ainakin aparaatti olemassa. Sit mä toin testiin tommosen tuotteen. En oo tätä siis kokeillut. Tämä Lumene Invisible Illumination sarja on kaunis Divi Glow Setting Spray, eli siis tämmönen meikin kiinnitysaine. Se on mulla testissä ja uusi puuteri, muistin tulla senkin. Ja siksi, koska kausi rupeaa olla hyvä, niin pari kappaletta luuden saa heekutella. Mies tää tyyppi nyt pois hillumasta, täältä niin kuuleekin jotain. Varmaan ensimmäinen operaatio, mitä mä tässä itse asiassa teen. Mä pesen mun tukan. Mulla siis hiuspohja on niin likainen, että se ihan kutisee, niin nyt pitää pestä ekana tukka. Tässä on 45 minuuttia aikaa vetää itse pakiin, niin pesemme hiukset. Usein muuten kuulee sitä, että mulla on lyhyt tukka, niin mä en käytä hoitoainetta, mutta kyllä mä vaan käytän. Se pitää olla vaan riittävän kevyt ja sitä ei saa laittaa liikkua. Nyt munhan itse asiassa tekisi meni värjätä koko pää, mutta just nyt mulla ei ole siihen aikaa. Katsotaan sitten illalla. Sitten seuraava secret ingredientti, muotovaahto. Heitetään tää tänne ja sit se saakin aika lailla kuivua siihen. Mitäkin kannattaa sit harjata tai kammata läpi, niin on sit tasaisempi. Joo, jos ihmettelet, että miksi tää on tämmönen pörrö, niin mä yritän nyt vähän kasvattaa tätä. Katsotaan, mitä tästä nyt sitten tulee. Semmonen. Nyt voi päivä alkaa. No niin, nyt on lärppä muuten saatu kuntoon, mutta kokeillaan. Tää on ihan brääni. Kätsäs on ihan toi. Onko tässä joku muovi? Ja tää olisi tarkoitus sitten suihkaista kirvinä ja kumuna tähän meikin päällä. Kokeillaan. En tiedä, tuliko sieltä myös vettä. No, toivotaan, että se nyt pysyy sitten aamusta iltaan. Tuli muuten mieleen, että mä oon varmaan jättänyt mun puhelimen kotiin. No, eiköhän se ilmankin selvi. Ja siis itse asiassa on ihan terveellistä olla vähän aikaa erossa siitä luurista, että me ollaan aika paljon, niin kuin, mitä mä sanoisin, addiktoiduttu näihin tietokarveleihin sun muihin, että tärkein on mukana, työluuri. Tästä kehkeytyikin itse asiassa ihan pitkä päivä. Et kello on nyt 5:30,
Ja niin, tuossa tuli vielä yksi leikkuu parta asiakas, niin hänelle tein vielä tukkaa ja partaa ja näin, niin nyt sitten kotiin vähän aika ja meinasin juosta, mutta mulla on jotenkin kauhean reissussa rähjäntä nyt tänään, niin mä luulen, että mä pärjättää sen väliin, että mä ajelen tästä suoraan nyt kotiin. Cause I've been living life right, like I could just die.